Moikka täällä Väiski TV:stä. Moi. Mitä sä muuten harrastat? Mä harrastan tanssia. Entä sä? Uintia. Mut mennään nyt katsomaan, mitä muut väiskiläiset harrastaa. Mitä sä harrastat? Tanssia. Kuinka monta kertaa viikossa sulla on treenit? 4. Liikutko mieluummin yksin vai kaverin kanssa? Yksin. Koska mä kuuntelen musiikkia aina liikkuessa ja sit mä saan olla silloin ihan omia ajatusten kanssa. Liikutko sä omasta mielestäsi tarpeeksi? Joo. Melkein joka päivä. Koita liikkuu 5 kertaa viikossa, joskus sit menee vähän alle, joskus vähän yli, mutta juu, enköhän ihan tarpeeksi. Mitä te harrastatte? Kilpauintia, voimistelua ja teatteria. Koripalloa ja tanssia. Okay, kuinka monta kertaa viikossa? 4. 3. Mitä sä haluaisit tehdä liikuntatunneilla? Jalkapalloa. Pelaa käsipalloa. Miksi? Koska se on hauskaa. No, se on mun laji ja se on muutenkin hauskaa. Mitä teette välituntisin? Leikitään. Mitä leikitte? Pikipataa. Tykkääkö te koululiikunnasta? Jepa. Joo. Mitä te teette mieluiten liikuntatunneille? Fudist pelaa. Pelaa fudist ja tanssin ja yleisurheilu. Harrastatteko te tai liikuntaa? Voimistelua, ratsastusta ja tanssia. Luistelua. Ratsastusta, jalkapalloa ja tanssia. Okei, onko ne kivoja lajeja? Joo. Tykkäättekö te liikuntatunneista? Joo. Mikä on sun lempiurheilulaji? Jalkapallo. Okei, miksi? Koska se on kiva. Liikutko vapaa-ajalla paljon? Joo. Kuinka monta tuntia viikossa? Joku 12 tunnin. Tunni. Tämä juonto tuleekin täältä ruokalasta. Kivoja harrastuksia kaikille. Joo, mutta mennään nyt katsomaan, mitä Einsteinissa on tänään tarjolla. Moikka täältä Einsteinista. Kehon 40 mummoa yritti saada kiinni 3 possua. Ensimmäinen possun sai kiinni 3 mummoa. Toisen possun pyydysti 2 kertaa enemmän mummoja. Loput mummat saivat kiinni 3. possun. Kuinka monta mummoa tahtui 3. possuun? Mä en ainakaan tajunnut mitään. En mäkään. Pitäis varmaan harrastaa jotain aivojumppaa. Mistäköhän sellaisia kursseja saa? En tiedä, mutta mennään nyt katsoa, onks viikonloppuna hyvä ulkoilusää. Joo. Moikka vaan täältä säästä. Perjantaina on melko pilvistä, mutta jos katsoo ylös taivaaseen 4 jälkeen, niin voit nähdä auringon. Lauantaina sataa kaatamalla koko päivän, eli kannattaa pysyä sisällä, jos ei halua tulla märäksi. Sunnuntaina on samanlaista säätä kuin lauantaina, eli kannattaa pysyä sisällä myös. Se olisi moikka. Voisi kerätä ne sadevedet ja jäädyttää ne, niin saataisiin edes jotain lunta talveksi. Joo, mutta tässä olisi tämän viikon Väiski TV. Moikka! Lauantaina saattaa kaatamalla... Saattaa! Liikuiko se mieluummin yksin vai kaverin kanssa? Yksin. Mä unohdin sen kysymyksen. Mikä teidän lempilaji on koululiikunnassa? Fudish. Kohta uudestaan. Mikä on vaan?